Ai moikka! Mun piti mennä studiolle, mutta älkää vertaa, jos täällä kuuluu hän murinaa ja lauluja, koska minun poli-isäni kuuntelee lauluja. Niin älkää vertaa, mutta nyt studiolle ja herättämään isää. Hei isä, herätys, mä menen studiolle. Selvä, mutta etkö syö mitään? Ei kun studiolla on toi lounastauko ja siellä on ilmaista ruokaa, ei sinun tarvi vaivautua. Selvä. Tule 8:30 kotiin. Kiitos, heippa. Mä nyt menen. Olipas hän vikkelä. Vähän niin kuin häntä jännittäisi joku. Mä nyt menen. Onpas täällä aurinkoista. Tuossa on se silta. Minun pitää mennä nyt sillalta yli. Anteeksi kun olen myöhässä, mutta nyt voimme aloittaa. Ai. Video käyntiin. Mitä en näe mitään. Oisi pitänyt tostaa silmälasit. Oi suklaa, minä rakastan sinua oikein tulla tänne. Hetkinen, seis. Nyt on ruokataukoa. Nyt syömään. Tämä on todella namia. Mitäs haluaisit tehdä? En minä tiedä. Minä menen jo. Niin joo, meillä loppui jo studioaika. Voisiko joku tulla meille vaikka yötä? Ai, vaikka suklaa. Ai mäkö teille yötä, mutta teillä on se parhain koti. Niin, mutta sä kaatuilet koko ajan. Onko se niin vakavaa? Täällä alkaa tulla jo aika pimeäksi. Mentäisikö jo meille? Ai. Vaikkapa. Mennään nyt. Odota. Pinkillä. Hei, missä mun iskä on? En mä tiedä, minne se on voinut mennä. Siis mun puoli-iskänis kuuntelee tollasia maailman tyhmimpiä lauluja. Älkää välittäkö. Mä on usein huoneet ihan oikeesti. Mutta seuraavassa jaksossa nähdään. Hei. Muistakaa tilata. Ja kommentteja please. Mä tykkään kommentteista. Heippa!